Hei! Tänään askartelemme taumatroopin. Se on stilkuvan illuusio, jossa kaksipuolisen kiekon molemmilla puolilla on kuva. Tätä kiekkoa pyöritetään nopeasti edestakaisin, jolloin kuvat yhdistyvät ja muodostavat kolmannen kuvan. Nämä olivat hauskoja ajanvietevälineitä 1800-luvulla. Aikaa askarteluun varataan noin puoli tuntia. Askartelua varten tarvitset sakset, reiittäjän, kartonkia tai paperia, kumilenksuja tai narua, lyijykynän sekä värikyniä. Leikkaa kartongista noin 18 cm pitkä ja 9 cm leveä suikale ja taita se kahtia. Leikkaa siitä kaksi pyöreää kiekkoa. Voit jättää ne myös suorakaiteen muotoisiksi. Piirrä toiseen palaan ympäristö ja toiseen hahmo, jonka haluat esiintyvän tuossa ympäristössä. Laita kuvat päällekkäin. Näin ensimmäinen kuva näkyy kartongin läpi ja toinen kuva tulee oikeaan kohtaan. Jos kuva ei näy, kokeile piirtää ikkunaa vasten. Laita palat päällekkäin. Toinen kuvista tulee olla ylösalaisin. Tee molemmille sivuille reijät reiittimellä puoleen väliin. Pujota kuminauhat molempiin reikiin ja tee silmukka. Nyt meidän taumatrooppi on valmis.